Hei, mulla on iso idea! Mukana Clay Calloway! Wow, wow, wow. Tunnet sä Calloway? Clay Calloway on erakko. Häntä ei ole nähty 15 vuoteen. Saat 3 viikkoa nostaa tän show pystyyn. Ette tule pettymään, pomo! Katokki, tai mä heitän sut katolta. There's nothing holding me back. Mä oon unelmoinut Red Shore Cityn parrasvaloista pienestä pitäen. There's nothing holding me back. Red Shore City ei pikku harrastajateatteri. Kommo tota tyyppi! Varpailla, varpailla, sä et hiivi varpailla. Mun tytär Porsche, tää tuo tavata Calloway. Iso fani. Assistenttini on menossa tapaamaan häntä paraikaa. Wake up! Wake up! Run, race, put a little makeup! Makeup! Have the sense to fade away in the shake-up! Why'd you leave the keys up on the table? The table! Määränpää on oikealla. Oikean, selvä! Jos sä voisit antaa mulle tanssitunteja ja sä pelastaisit mun hengen. Mistä mä tiedän, että sä et oo joku auto? Mistä tiedän, että oot aito? Miten se teet? Mä tiesin, että sä oot outo. Taustanauha! He says that she's never afraid. Ja siinä hän on. Esityksemme tähti. Rosina! Voiks mä? Ei! Girl, it's a failure! Se pelkää. Se ei ikinä suoriudu roolista. Ehkä näin on parasta. Kirjoita sulle toisen roolin, Rosina. Siinähän on. Clay Calloway. Menkää pois! Etkö kaipaa musiikkia? Voisit alkaa taas soittaa. Enkä voi. En ole edes kuullut yhtään lauluani yli 15 vuoteen. Ja hyvästä syystä. I have climbed the highest mountains. I have run through the fields. Ei hätää. But I still laulusi kantavat. Haven't found laula vain. What I'm looking for. Suuria unelmia. Enkö ole aina sanonut niin? Aina voi valita toisen. En vain ole ikinä uskaltanut valita oikein. Sing 2. Tunneroboti aktivoi possuvoiman! Bip bip bubu!